Ja meikäläisiä tervetuloa uuden videon pariin. Pelaillaan vähän Hunger Gamesissa ja Mindplexissa mapissa Fallout Kitellä Brawler. Ja me lähdetään vaikka meidän taakse tosta tonne sisään ja katsotaan mitä tapahtuu. Tai itse asiassa ei, me lähdetään aina sinne. Lähdetään meidän taakse takavasemmalle vois. Tai no niin, no katsotaan. Mä en sanonut yhtään mitä, lähdetään tänne. Tää näyttää tosi helpolta paikalta mennä, joten... Missköhän tää seuraamo? En tii. Mutta joo. Nyt et vaan käynyt pistelemään mua. Hei, please! Mulla on vaan ruokaa ja sä ette mun ruuilla yhtään mitään. Okei, se oli aika huono parkkoura ainakin. Kertokohan toisen pelitaidosta ylipäätään? En usko. Toivottavasti joo, koska sit se ei ois kovin hyvä. Hehe. Kuka täys? Se huono parkkoura, se huono pelaa. Make sense. Ihan järkevä on. Kehtaattekin väittää vasta. Ja tuota. Mitäs? Mennään tänne suuntaan, katsotaan, että toi ihminen ei enää seuraa meitä. Sieltä tulee joku toinenkin seuraamaan meitä. Saa turpaansa. Kombot. Kunnon streifit oikeesti. Oho! Mä sain ne kaikki tapettua. Good fights, boys. Hei, tää oli muuten se, joka pölli meidän Ironit sinne ihan alus. Nois, saatiin se tapettu. Se ilkiö tapettua saatiin. Meillä ei oikein nyt oo stikkejä. On vähän harmi kyllä, mutta... Mutta jos me mennään ympäri tätä mappia, niin eiköhän me jossain vaiheessa löydetä. Ja sit me voidaan mennä tekemään Iron miekka ja meillä on aika OP tavarat sitten. Ainakin voisin väittää. Näin. Strafes! Mä strafasin. Mä en pysty hoitaa tätä nyt. Nyt mä pystyn siihen. Mua häiritsee, jos ei hyönnä pitäisi päätti käytös. Sain just boomia aika. Nice. Jonkin verran varmaan sattuu tuota boksahtelemista. Oo, mä vähän komboista. Joo. Okei. Okay. Se ei vaan kirjoittu GG mulle. Se ei oikein tykkää mun huonoista taidoista. Joo. Mut hei. On vähän jaas. On cool. Jaas. Okei. Mietin, että niinku, kuka voisi oikeasti hävitä mulle, jos se olisi niinku, ihan täydessä vireessä. Niin toi selittää tosi paljon. Toi siltä yhtään joku ketun mitään. Mulle ei voi vaan hävitä yksinkertaisesti. Jos sä hävit mulle, sit sun pitää oikeasti ruveta harkitsemaan, että kannattaako edes pelaa Minecraftia. Kannattaako sun vaihtaa Robloxia. Spoiler alert, ei kannata. Paitsi jos sä hävit mulle. Sit se oikeesti on surullista. Mut hei, täällä on matsis on karri PvP, se tietää mun suurimman heikkouden. Nimeltä sulpidrohvi. Mä en voi oikein pelata silleen, että jos sulpi tulee. Toivottavasti mä saan uuden koneen jossain vaiheessa. Saa nähdä. Hyvältä näyttää. Sen suhteen. Okei, okay, täällä fightata. Okei,
Mä sain nyt tavarat ja näitä tänne perään. Jos me saatais nyt jostain se stikkiäkki. Oh, meillä on stikkejä. Nyt lähdetään juokse. Nyt sit lähdetään juokse. Oikeasti. Onneksi meillä on stikkejä nyt. Nyt me saadaan tehtyä iron miekka. Sitten me voidaan mennä meihin taakse ja käydä enchanttaa se tuolla ylhäällä. Joo. Kuulostaa suunnitelmalta. Me itse asiassa otetaan tota. Pidetään tää vielä väliaikaisesti tässä. Ykköslotissa, koska tota se on vielä parempi vähän aikaa, ainakin. Ah, oh, goddammit. Vastakkaisella puolella täällä on enchanting table, muistaakseni. Jos en nyt ihan väärin saatu muistamaan, niin... Se ei tehnyt mulle mitään. Karri. Hyvä. Sä ois saanut turpaas. Ja kohta sä saat pahemmin, koska sä et tehnyt mulle mitään. Vähän ristiriitasta, mutta kiitos. Sharpness 1. Projectile bruttu, projectile bruttu, bruttu. Tehdään se tähän sama. Noin. Unbreaking pelkästään, goddammit. Mä sain ihan piru huono armo reenchantti. Tän tuli bruttu lentää. Noob idiot. Karri vähän rage. Calm your ass. Hei, mä voisin muuten enchanttaa tossa samun bovinkin. Siit vois olla jonkin verran hyötyä. Sieltä 11 blokkia tonne vasemmalle päin on ihminen tän mukaan. Tapas se idiootti. Kuka tappoi Karren? Aktiivinen Grand Bandilla. Varmaan heitti se jostain. Ainakin voisin epäillä. Joo. Suolane. Ah, se on siellä ylhäällä. Joo, en mä sinne on menossa. Hei, siellä on siensoppa. Nice. Joo, se ei oikein näköjään osaa hävitä. Nyt sori. Ei! Expa! Se tulee mun luo. Jei! Tule tänne vain. Ennen DM alku. Yes. Ah, sieltä tulee ihmisiä. Spoiler alert, en tykkää ihmisistä. Joo, fuck that shit. Tätä fightaa ennen ajatellu hävitä. Aktiive retard. Tää on se kenelle Karri kuoli just. Spoiler alert, en tykkää. Se tarkoittaa mun. Ei, ei, ei! Sillä on parempikin ase. Ei! Noob. En aukkunen noobiksi sanoin noob. Niinku noob. Joo. Sharpness 1. Timanttimiekka. Vittu kyllä jos. OGG, se oli semi helppo matsi. GG, kiitti kun katsoitte tän videon. Toivottavasti tykkäsitte, jos tykkäsitte, jättäkää tykkäys ja tilatkaa kanava. Mulla ei ole mitään tälle jaksolle jatkoa, joten se on seuraava video asti. Ciao!